Eli täällä ollaan huippumallihaussa ohjelmakuvauksissa ja kuvataan tänään Soneran kuvauksia ja meikillisesti mä oon tehty hyvin tällaista raikasta luukkia, mikä sopii tähän Soneran tyyliin. Eli ne hyvin nude silmämeikki ja vahvat kulmakarvat ja raikkaat posket ja huulet. Joo, oli siis sillä ihan haastava, että piti miettiä kaikki erikseen, minkä ne menee, miten jalat ja ilme ja kaikki, että miten ne yhdistää sitten. Se oli pieni hetki, kun siinä hyppää sillä lailla. Kaikki ohjeet, sitten tuli välissä ohjeita ja sitten piti miettiä niitä uusia ohjeita. Ja kaikki, että oli ihan sairaan hauskaa. Hirveä hiki ja siis niinku ainut niinku mikä siinä oli semmonen niinku mitä minä ajattelin koko ajan, ei ollut ne nilkat tai kädet vaan se, että niinku, et minä niinku tippuisi siitä rampoihin, kun se oli niin pieni, niin sitten koko ajan niinku ajattelin sitä, että koko ajan minä nyt vaan lennän johonkin kaikkea. Et kyllä minä silleen minun mielestä silleen, että niinku maan päällä pitäisi hyppiä, niinku mistä olisi ollut vähän enemmän silleen rentona, mutta jotenkin pelotti, että minä kaadun tähtiasentoa siis silleen. Se ei olisi ollut kivaa. Olen kuvaamassa Kamun palvelulle uutta mainoskuvaa ja tyttöjä on paljon, osa heistä on kuvattu. Haasteena on ollut tuossa vähän, heillä on siis iso villapaita päällä, hyppii pienellä trampoliinilla. Pitäisi saada lukittua semmoinen hyvä kamufiilis tuonne filmille, joillekin on sitten taas vähän kun alkaa miettimään sitä liikaa, että mitä tekee ja ottaa kaikki ohjeita tosi paljon vastaan, niin se vähän sitten ehkä häiritsee sitä keskittymistä. Todella hyviä kuvia ollaan saatu tähän mennessä jo.